Meitä alkaa olla täällä näin koko ajan enemmän ja enemmän paikalla. Ja niille, jotka ei ole kuullut noita alkumielenosoituksen puheenvuoroja, mä toivon, että jonkunnäköistä taltiota täältä tulee vielä internetiin jälkikäteen katsottavaksi. Seuraavan puheenvuoron pitäjä on Vailla vakinaista asuntoa ry:n puheenjohtaja Reijo Pipinen. Ja sillä aikaa, kun Reijo tulee tänne näin ja valmistautuu puhumaan, niin otetaanpa sellainen huuto kuin miljonääri Sipilä! Miljonääri Sipilä! Leikkaa tuet köyhiltä! Leikkaa tuet köyhiltä! Miljonääri Sipilä! Miljonääri Sipilä! Leikkaa tuet köyhiltä! Leikkaa tuet köyhiltä! Ja näinhän se ei pitäisi mennä. Mä oon aivan älyttömän iloinen, että meitä on tänään täällä näin paljon. Mä toivon, että syyskuussa vielä enemmän. Ja mä oon äärimmäisen onnellinen, että meitä on näin iso joukko solidaarisuudessa. Me tiedetään, että Oikeus elää-demo, joka tässä meidän kanssa tällä hetkellä samalla torilla mieltä osoittaa ja joilta me kuullaan toivottavasti myös puheenvuoro tässä mielenosoituksessa. Musta on hienoa, että täällä on näin paljon ihmisiä, jotka tajuaa, että nimenomaan köyhien tulee pitää yhtä, ei asettua toisiaan vastaan. Pidetään yhtä, onko seuraavan puheenvuoron pitäjä Reijo Pipinen paikalla? On. Tervetuloa ja ole hyvä, Reijo. Vailla vakinaista asuntoa ry:n 31. toimintavuosi on meneillään. Yhdistyksessä on jäseniä 400. Meillä on toimintaa ympäri vuorokauden. Julkaisemme asukkilehteä 3 kertaa vuodessa ja toimimme ry:n tuen apuna. Helsingin asunnottomia on tällä hetkellä 3990 ja koko maassa asunnottomia on 7450. Euroopan unioni perustuu ihmisarvon kunnioittamiseen, kansanvaltaan, tasa-arvoon, vapauteen, oikeusvaltioon ja ihmisarvon kunnioittamisen periaatteeseen. Jokainen voi tykönään miettiä, onko asia näin. Yhä useampi ihminen elää asunnottomuusuhan alla. Tapaamme työssämme niukan toimeentulon kanssa sinnitteleviä ihmisiä eri ikäluokista päivittäin. Asunnottomuusuhka ja köyhyys ovat leikkauspolitiikan yksi seuraus ja arkea monelle tapaamillemme ihmisille päivittäisessä työssämme. Jokainen heistä on avun ja tuen tarpeessa. Asunnottomuudesta puhuttaessa vastakkainasettelu on kohtuutonta vääryyttä, sillä jokaisella tulisi olla oikeus asuntoon ja asumiseen tarvittavaan tukeen, riittävään toimeentuloon, oikeudenmukaisuuteen ja tasa-arvoiseen kohtaamiseen. Meidän kaikkien on kannettava moraalinen vastuu heikompiosaisista. On toimittava yhdessä, aidosti, ettei vuosikymmenten saatossa rakennettu hyvinvointiyhteiskunta ja muu pahoinvointi yhteiskunnaksi, jota se totta puhuen monelle sadalle tuhannelle jo on. Toivotan kaikille parempia aikoja. Kiitos. Kiitos oikein paljon, Reija Pipinen.